No Juhaa tässä päiväkodilta, hei! Soittelen kuule semmoista, kun teidän Joel pari päivää sitten tuolla pihalla leikkiessä, niin se kertoo vitsin. Hmm, rupee sitten nauramaan siihen päälle, eli piti sitä oikein hyvänä vitsin. No siinä oli suomalaisia, ruotsalaisia ja norjalaisia. Mitä on norjalaiset ja ruotsalaiset täällä Suomessa? Sa sanoppa se ääne. mistä niin. Ja meidän pikku ja hoitaja Marja meni niin molemmilla kuule yöunet. Mm. Ma Marjatta näki siellä kansanmurhasta. Niin. No Joelille tulee tästä nyt sitten kahden tunnin luento toisen maailmansodan hirveyksistä. Mm -mm. O on, on siellä kuvat mukana? Joo, musta valkoista. Mm. No niin, kiitos hei.